tuo isommat lasit. Nyt täällä on paljon pienemmät. Eli hyvä herrasväki. Tässä meillä cocktailleissa on punaisessa löytyy vadelmaa, hieman tuorepuristettua granishnin omenaa, sitruunaruostetettua siirappia ja tuorepuristettua limeä. Vielä pienemmissä laseissa on jamaikalaista inkivääriolutta, tuore inkivääriä, hieman tuore minttua ja tuore sitruusta. Toivottavasti nautitte. Tässä on olutta, hei. Mikä on sulla siellä kelkkailla? Mutta on mukana tässä. Ei se ole paperi, ei se ole paperi. Miksi ei ole paperi? Ei se ole paperi, se on oikea vadelma. Tää on vähän niinku rapeeta. Niin antakaa mulle, koska nää on niin rapeita ja hyviä. Mä syön katkarapuja. Minä tykkään näitä. Katkaravut on laumaeläimiä sitten. Jälkiruokaa, pojat ja tytöt. Onks mun kieli värjääntynyt tästä? Ihan liila. Sullakin. Liila kieli. Tuo on liilat hampaatkin. Hei. Oliks hyvä? Joo. Mikä oli paras jääkkäri? Mun mielestä oli se vadelma ja mä tykkäsin myös niistä lihapulista. Mä tykkäsin mustikkaa siitä suusta. Mustikka oli hyvä. Koska mulle tuli se värjäs mun kieli. Ja mullekin. Joku muukin on syönyt mustikkaa siellä takarivissa.